Ja seitä. Ajattelin tänään kuvata semmoisen mun päivän. Normipäivän Noitametsässä. Mitä tapahtuu aina milloinkin. Ja se tapahtuu joka aamu. Se tapahtuu joka aamu, että koira, joka ei saa nousta sänkyyn, nousee vain etujaloillaan sänkyyn. Niin sitä ei lasketa, koska takajalat on maassa. Ei lasketa. Niin. Ajattelin tällaisen. Niin, mitä mä ajattelin. Aivot on vielä unessa. Mutta aina kun mä vaan pystyn, niin herään ilman herätyskelloa. Olen tehnyt vuosia töitä sen eteen, että minun ei tarvitsisi käyttää herätyskelloa. Ja se on mahtavaa. Mulla on luonnostaan niin semmoinen vaihteleva unirytmi. Mä oon tosissaan semmoinen ihminen, joka saatan viikkokausia herätä vaikka 5 aamulla. Kunnes rytmi pyörähtää jostain syystä ihan kokonaan ympäri. Ja mä nukun jonnekin 8-10 ja valvon yöt. Se on ihan niinku, en ole päässyt jutun juonesta kiinni, että miksi se vaihtelee niin paljon, mutta tämmönen elämänrytmi, että on itse itsensä yrittäjä, niin se on sopii ihan täydellisesti tämmöiselle ihmiselle. Koska mä en ole lapsenakaan kyennyt siihen, vaikka on ollut koulu ja vanhemmat on suurin piirtein pistänyt nukkumaan aina samana aikana. Ja, niin mulla on silloinkin ollut niitä vaihteluita. Että mä saatoin vaan valvoa, maata sängyssä ja valvoa, nukkua vaan joku muutaman tunnin. Ja sitten taas toisena hetkinä niin nukkuu 10 tuntia putkeen ja ei riitä sekään. Ja semmoista se vaan on. Niin yrittäjänä oleminen on parasta tämmöiselle ihmiselle, kun luot itse omat aikataulusi. Se olisi aamutallihommille. Mitä syöt? Mitä sinä syöt? Tuoppa pieni koira tähän se. Mitä sinä syöt? Hei. Se on pahvin pala. Eihän syö sitä kokonaan. Saat sinä repiä sitä. Liivit koiralle. Hyvä. Hyvä. Nosta. Tämä. Hieno. Hyvä. Noin. Odota. Hyvä. Seitä. Ei oo saatu. Seitä. Niin. Nosta. Toinen. Hyvä. Ehkä nielistä. Hyvä. Oho. Joo.
Talli hommattu meillä. Niin on. Koiralla. Koiralla on talli hommattu. On. No niin. Then let's go.
Mulla on menossa ihmiskoe. Nyt on niinku 5. päivä tätä ihmiskoetta. Mä kokeilen semmoista, mikähän se oli suomeksi? Se on englanniksi intermittent fasting. Se on pätkäpaasto. Semmoista, että ollaan noin 16 tuntia syömättä ja sit se päivän ruuat syödään siinä 8 tunnin aikana. Ja tää oli aika mielenkiintoinen, koska en ole ihan vielä varma, että ymmärsinkö mä kaikkia prosesseja, mutta se, että sä jaksotat sen sun syömisen lyhyempään aikaan, koska normaalistihan meitä kehotetaan syömään muutaman tunnin välein pitkin päivää. Niin tässä on se ongelma vissiinkin, että se nostattaa insuliinitasoja. Meidän insuliinitasot on koko ajan pikkusen niin kuin koholla, jolloin keho ei pääse polttamaan omia rasvavarastojaan, vaan se polttaa glukoosia. Ja on olemassa tämmöinen kuin insuliiniresistenssi, joka saattaa johtaa kakkostyypin diabetekseen esimerkiksi, jos sulla on niin kuin koko ajan insuliinit koholla, jos mä käsitin oikein. Mutta ideana tässä siis on se, että sen paaston aikana insuliinitasot saataisiin laskemaan kropasta, jolloin kroppa rupeisi käyttämään niitä sen omia rasvavarastoja, eikä se tekisi ainoastaan sitä, että silloin kun insuliinit on koholla, niin silloin se on merkki kropalle, että varastoi niin kuin rasva, varastoi glukoosi. Joten, niin mä testaan. Tämä on ollut, siis ei ole ollut vaikeeta, että se silloin 16 tunnin niin kuin jälkeen alkaa jo jotenkin tosi luontaisesti tulla niin kuin oikea nälkä. Että mä huomaan, että mulla on semmoinen aamusta alkaen semmoinen, että mä voisin syödä, koska mä oon tottunut siihen, että mä syön sen aamupala ja syön sen välipala ja syön sen siitä eteenpäin. Mutta mulla ei ole oikea nälkä. Että se oikea nälkä on tullut silloin noin 15-16 tunnin jälkeen, jolloin mä oon syönyt. Niin mä nyt ajattelin testata tätä sen aikaa, kun se tuntuu hyvälle. Ja katsoa, tapahtuuko kropassa muutoksia ja tapahtuuko olotilassa muutoksia ja jänne. Elikkä juon siis vettä ja yrttiteetä tässä aamuisin. Semmonen testi, ihmiskoe itselläni. Hei, reuapinat! No niin, mennään pois jaloista. Ja joka aamu, sitten kun on tallihommat tehty, niin lähdetään koirien kanssa milloin minnekin lenkille. Mulla on nyt semmonen aika peruslenkki ollut vähintään 4 kilometriä ja pisin on ollut 12 kilometriä. Täällä menee semmosia kivoja reittejä, jos niissä ei ole hirveästi lunta. Tänä talvena on pystynyt tosi hyvin liikkumaan, koska pystyy liikkumaan niin tiheimmissä metsiköissäkin, että ei ole niin paljon lunta. Niin nuo eläjät tulee hulluksi, jos ne ei pääse lenkille. Ja ehkä se on myös omalle pääkopalle ja kropalle hyvä asia. Tämmönen porokoiran välileikkejä. Se tuo mulle kiikuttaa aina jalkoihin tämmöisiä jääpaloja, joita sitten on ihana hakea. Oliko ihana? Jep. Mahtava tilanne koiraelämässä. Vieläkö uudestaan? Joo. Sinua ei kiinnosta. Susikoira ei kiinnosta. Porokoira on haltiossaan. Oi, varpaille meni. Sitten puita uuniin. Mun vanhemmat on tulossa tänään syömään.
koska mä tein eilen jänispaistia. En muista, milloin olisin syönyt jänistä. En tiedä, onnistuko se. Se oli monta tuntia uunissa. Sain naapurilta siis jäniksen tai rusakon siivottuna. Ja nyt sitten kaikki lisukkeet ja muut tämmöiset pitää tehdä sinne. Ensin tulet uuniin. Tulee puita tarpeeksi. Ajattelin siivota, koska vanhempani ovat tulossa syömään muutaman tunnin kuluttua, niin tämä on aina hirveän hyvä keino, jos sä oot vähän sotkunen ihminen. Sitten sä järjestät itse semmoiseen tilanteeseen, että sulle on tulossa vieraita, niin se on ihan loistava tapa saada itse siivoamaan. Mä oon vähän laiska tässä asiassa. Enkä vaan vähän, siis oikeasti tosi laiska. Mä yleensä siivoon silloin, kun mä tarviin aivoille siivousta. Niin mä yhdistän sen jotenkin talon siivoukseen. Sitten kun mun tarvii järjestellä mun aivoja, niin mä järjestelen myös kotia. Sen suvaitsisi tapahtuvan useamminkin. Mutta joo. Tiskaus. Lattiat. Semmosta. Miten usein kuljen kotonani villapaidassa ja pitkissä kalsareissa? Aina. Ja villasukissa. Koiraset, pienet koiraset. Ruvetaan lastaamaan. Saaka ei pidä tästä hommasta. Viinkö sinun lehmällä ulos? Tuudettumaan. Viiän. Joo. Tuo Kian kanssa. Saakalle. Ota The flowers gone, long time passing. When I home, flowers gone, long time ago.
tää selleri ei. Nyt alkaa kyllä oikeasti olla nälkä. Kello on 1:10. Mä oon viimeisimmän kerran syönyt eilen 9 aikaa illalla. Nyt kohta tulee äiti ja iskä. Jänispaisti ja juurekset on uunissa. Vähän oli liian laiha uuni ehkä noille juureksille, mutta katsotaan. Pitääkö turvautua sähköuuniin? Toivottavasti ei. Mutta kohta ruokaa. No. Äiti toi herkkuja. Äiti toi pipareita. Mä juon minttuteetä ja syön pipareita. Tämä ei ehkä välttämättä kuulu tähän mun 16/8 pätkäpaastoon, mutta eipä mulla nyt ollut tarkoituksenakaan mitään sen kummemmalti itseni rajoittaa, ainoastaan tehdä ajallisesti asioita. Tänään on lauantai ja mä näen sateenkaaren. Se on sen pikku pätkän sateenkaarta. Onpa hieno. Joo, niin. niin. Mä en loppujen lopuksi edes tiedä, että aionko mä tehdä tänään töitä ollenkaan. Vai onko mä vaan ihan, niin kuin tiedätkö, oon. Sekin on vaihtoehto. Mulle tuli idea. Minun idea on tämmöisillä pienillä paperilapuilla. Minulla ei ole tähän ideaan tarpeeksi sopivia lankoja, eikä edes sinällään sopivia lankoja. Mutta minulla on muutamia melkein samanpaksuisia lankoja. Tää on vähän paksumpaa, mutta ei se nyt haittaa. Mä haluan kokeilla tätä ideaa. Jos tää toimii, niin tää olisi tulossa tähän mun tulevaan kirjaan. Mutta mä oon vähän vaikeuksissa kieltämättä tämän kirjan kanssa siinä mielessä, että minun suunnitteluprosessi neuleissa on aina ollut se, että minä tilaan ensin langat. Ne saattaa olla ihan random lankoja. Ihan mitä sattuu. Ja sitten kun minä pääsen hypistelemään niitä lankoja ja pääsen neulomaan niistä ja katsomaan, että minkälaista pintaa niistä tulee, niin mä pystyn yleensä vasta siinä vaiheessa oikeasti näkemään, että mitä mä haluan niistä tehdä. Ja tiedätkö, kun se tämmöisessä kirjaprojektissa ei ihan menekään sillä tavalla se prosessi, koska kirjaan tulee niin valtavasti ohjeita, niihin menee ihan sikana lankaa ja siihen toisekseen menee ihan sikana rahaa, jota mulla ei hirveästi ole. Niin minä yritän hankkia kirjaan lankasponsoreita, jotka kenties jotkut lankafirmat haluaisi sponssata jotain ohjeita siihen kirjaan. Tässä tulee se probleema, että kun minä kyselen lankasponsoreita, niin minun pitää tietää, mitä lankaa minä haluan ja kuinka paljon minä sitä haluan. Että minä voin lähestyä heitä tällä asialla. Ja tässä tulee ihan sairaan vaikeaksi se, että kyllä mä pystyn piirtämään mallin, mutta se, että mä sitten oikeasti tiedän, että mistä langasta mä haluan sen mallin tehdä, niin se onkin asia aivan toinen. Niin tää on niinku vastakkaiseen suuntaan luomisprosessia, mitä mä yleensä menen. Ja minun mielestä olisi ihan mahtavaa se, että joku lankafirma vaan, tiedätkö, ottautuisi ja lähettäisi mulle laatikollisen erilaisia lankoja, jossa on niinku useampi, totta kai niinku yhtä niinku kerää. Ja
sitten minä pääsisin penkomaan semmoista lankalaatikkoa, ja sitten mä pääsisin sen pohjalta miettimään, että mitä mä niistä haluan tehdä. Se on niinku se minun optimaalisin luomisprosessi, ja nyt mun pitää opetella ihan toisenlainen tyyli. Niin tämä, mikä mulle nyt tuli tämä idea mieleen, niin mä kokeilen toteuttaa se nyt tämmöisistä random langoista täällä ihan kotioloissani, mitä mulla jo on. Ja jos se toimii, niin sitten minä etsin samankaltaisen langan tai samaa lankaa kenties, jos se toimii tässä. Mä jopa ehkä muistan, mikä tää lanka on. Ehkä. Niin, että saisin neulettiheydet ja kaikki semmoiset täsmäämään. Tää on hankalaa. Tää on ihan uudenlainen asia, että mitä tässä, mihinkä kaikkiin pitää nyt niinku keskittyä tässä. Kuvaan tällä hetkellä, miten tehdään joustava italialainen aloitus virkkuukoukkua käyttämällä. Tästä tulee ohje tonne YouTube-neulontaosioihin. Kello alkaa olla 6. On aika lähteä iltatallille. Antamaan vielä päivän viimeiset heinät ja vedet ja katsomaan, että siellä on kaikki kunnossa yötä varten ja sitten lähteä käyttämään tuo ja hänen ystävänsä lenkillä. Ajattelimme lähteä metsäsuksilla vähän hiihtämään. Ehkä. Se tietää, mistä mä puhun. Totta kai koira tietää. Sitä paitsi koira on sitä mieltä, että tässä ollaan jo vähän myöhässä tästä iltarutiinista. Mutta vain 1 kerros enää. Ja minä aina itselleni valehtelen. No pienen koiran mahdoton tehtävä kuin pallo. Pallo on mennyt koiran petin eteen. Kuinka se... Hei, sinä et ollut se pieni koira, jota jututettiin tässä. Kuinka koira tästä selviytyy? Kuinka? Mene vaan Saaka. Omalle paikalle. Missä on Saaka oma paikka? Mene vaan. Omalle paikalle. Mene vaan. Hyvä. Hyvä. Ai, mitä hienoa. Joo, sinä kanssa. Olitko hieno sinä? Osasitko ja uskalsit? Hyvä. Se on kyllä paha. Se on kyllä paha, minä ymmärrän sen. Niin, on. Koira joutuu itseään ylittämään monta kertaa tällaisissa asioissa. Parempi jäädä tänne. Hittolainen. Tämä on siis tarkoituksellista, että susikoiralle laitetaan vähän esteitä. Tommosia, että se joutuu voittamaan itseään asioissa, jotka sitä vähän hirvittää. En voi sanoa muista susikoirista, mutta Saaka on ainakin semmoinen, että se on hyvin tapoihinsa orientoituva. Ja kun se oppii yhden kerran jonkun asian, niin se ei luovu siitä ihan helpolla. Se ei ole ihan semmoinen niin kuin normi tavankoira. Ja se susimaisuus, siis Charlosin susikoiralla on käytetty sutta jalostuksessa joskus 100 vuotta sitten. Ja se susimaisuus tulee sieltä, että se pakenee. Sillä on pakoreaktio ihan äärimmäisen voimakas.
Ja Saakaan tuli mulle vuoden ikäisenä kodinvaihtajana. Ja se oli ihan jotain hirveetä. Jos mä muutin tuolin paikkaa talossa, niin se koira ei uskaltanut liikkua. Se jähmettyi aivan totaalisesti paikoilleen ja se ei kyennyt niin kuin mihinkään. Niin mä rupesin tekemään sit silleen, että mä toin pahvilaatikoita kotiin kaupasta ja heittelin niitä pahvilaatikoita joka päivä eri kohtiin ja niitä oli täällä pitkin poikin kämppää. Että se koira joutui vähän niin kuin pakon edessä, mutta omalla pakon edessä, mutta ilman ihmisen pakottamista, koska siitä ei tule mitään. Tuota koiraa ja rotua on turha yrittää pakottaa yhtään mihinkään, mitä se ei niin kuin halua tehdä. Niin se joutui niin kuin itse voittamaan itseään joka ikisen kerran, kun se pahvilaatikko olikin eri paikassa ja se joutui ohittamaan sen. Ja pikkuhiljaa siinä meni vuosi, ellei enemmän. Niin se on ruvennut just tälleen, että tässäkin tuo pallo oli tuossa tiellä. Niin se ei pakene sitä, vaikka se jännittää selvästi sitä tilannetta, mutta se ei pakene sitä paikalta, vaan se joutuu itse keksimään ratkaisun siihen, jos se haluaa jonnekin päästä. Niin se on ainakin mulla tuon kanssa toiminut ihan äärimmäisen hyvin, että sen täytyy, vähän niin kuin tiedätkö pienet lapset, että sä et voi tehdä kaikkea niiden puolesta, vaan niiden täytyy antaa itse tehdä ja toteuttaa, jotta ne oppii. Niin se on Saakan kohdalla vähän samanlainen juttu. Sitten on Sheita. Sitten on Sheita. Sheita, joka on vähän liian fiksu niin kuin omaksi parhaakseen. Täällä on revontulia vähän se. Joten katsomaan, että onnistuuko ne näkymään myös teille. Se kun sä näet ikkunassa silmät. Joo. Heitä pitäisi ruokahommat. Missähän kuppi on? Siinä. Hetkinen. Tuu tänne. Hyvä. Missä toinen kuppi? Siellä. Hyvä. Hei. Hyvä. Otetaan vähän ruokahommia. Tilanne on hyvin vakava. Omena. Hevonen. Onnipussi. Pehmolelu. Ole hyvä. Ole hyvä. Nyt oli... Jos huomasitte Seitan side-eyen, että kuulinko minä oikein. Ole hyvä.